Niin, kello on 17.39. Suomesta tuli viestejä, että 17.40 saattaa joku iskeä. Meillä ollaan ainakin varauduttu. Hotellihuone on korkealla. Ja kuten huomaatte, sukellusliivit päällä, täytettynä. Maski, että jos joutuu veden alle, ei hätää, näkee sielläkin. Ja sitten löytyy vielä snorkkeli. Niin ainakin pitäisi myötävirtaan pysyä pinnalla. Kiitos totta kai liivien. Mutta kaikesta ylimääräisestä varustautumisesta huolimatta, niin Phukettihan tänne on ennustettu, että muutaman metrin aalto voi tulla. Mutta jos mä mitään ymmärrän maantiedosta, niin mun mielestä ne varmaan puhuu Phuketin koko saaresta eikä Phuketin kaupungista, koska tämähän on itäpuolella ja tossa on periaatteessa toi koko saari osaksi välissä. Eli siinä vaiheessa niin sen vesimassan ei millään tavalla pitäisi pystyä tulla tänne näin. Ja itse asiassa aika lailla samaa sanoo kyllä nämä hotellihenkilökuntakin. Täällä ei itse asiassa tullut edes minkäännäköistä tsunamivaroitusta. Eli nyt tässä vedetään hätävarjeluun ja huomenna sitten nauretaan tälle, kuinka tyhmän näköisenä sitä on ollutkaan, kun mitään ei tule. Tai toivottavasti ei ainakaan tule. Ja ei tässä mitään. Käydään katsomaan mitä tapahtuu. Toivottavasti ei tapahdu mitään ja yhtään ihmishenkeä ei mene missään päin maailmaa tämän mahdollisen aallon takia. Mutta näihin tunnelmiin. Moi!